Suomalainen jääkiekko kevät se on kukkeimmillaan, vaikka pientä pakkasta on luontoäiti viime aikoina niin aurinko paistaa ja mikä sen parempaa, koska olemme todellakin playoffsien kovimmassa ytimessä. Tämä sama logiikka toteutuu myös dataa ja podcastia, dataa ja podcastia kun dataa ja kiekkoa podcastissa. Emme ota uusiksi. Tällä mennään Jukka Sundqvist, Liigan CDO, Matti Herveen. Honkanen, Liigan analyytikko tänään paikalla puhumassa kevään peleistä, kevään pelaajista ja ottelusarjoista nähdyistä ja tulevista. Olen Tuomas Tyhom, Liigan viestintäjohtaja. Ja ennen kuin mennään noihin numeroihin tarkemmin, niin ihan pienet tämmöiset perushehkutukset siihen, millaiset puolivälierät eli neljännesfinaalit me tuossa nähtiin. Alkuun vähän vaikutti siltä, että mitä mitä lipsahtaa, kun tuossa pari ottelusarjaa ohi, kun kolmeen nollaan päästiin. Mitä vielä – Sanoisinko, että aika eeppistä kamaa oli lopulta, okei, tietenkin huipennuksena, Jukka, tämä IFK ja pelikassin välinen sarja, joka meni seitsemänteen, mutta aika hyvää draamaa saatiin. Saatiin kyllä hyvää draamaa. Tosiaan tota, kyllä sitä ehkä pystyi vähän aavistelemaankin runkosarjan perusteella, että nyt on aika tasasta. Mutta siinä alkuun näytti vähän siltä, että onko nyt niin, että sieltä parit menee niin kuin sit suoraan, suoraan jatkoon, mutta ei hei, kyllä siellä tuli niin kuin aika hienoja kamppailuita ja Meinnettiin saada plus, plus-sarjan toisintoa, eli, eli tota, kolmesta nollasta nousi neljään kolmeen, mutta sieltä se pelikanssi vie sitten kampes, kampes jatkoon. Kyllä mun aika eeppistä draamaa saatiin aikaiseksi. Mitä ajatteli analyytikko Honkanen siinä vaiheessa, kun sä tietysti tunteettomasti katsot tilanteita sen mukaan, mitä numerot sulle tarjoaa? Miltä niin kolmen toi 30 tilanne näytti sun papereissa? Niin kun siinä näyttää että tästä tulee pidempi sarja vielä? – Siinä vaiheessa se voi kääntyä melkein mihin vaan, kun mm -hmm. se on 3-0, että et ei tarvitse kuin yksi kauhean moka ja sitten se oli siinä, mutta niin. mut kyllä se näytti siltä, että et, tuota, ei ollut ihan niinku oikeutettu <laughs> Hifkin kannalta se, että ne oli niinku 0-3 tappiolla. Et, et, lopputulos sitten 4-3 näytti paljon enemmän siltä, miltä niinku tilastot näytti. Et tasasta oli, pelistä toiseen vähän aaltoilija, ratkaisi yksittäisiin tilanteisiin sitten joka matsi. Tämä on hyvin sellainen pelikans tapa mennä jatko. Et viime kaudellakin niin se niin nitkutteli itseänsä jatkoon joka parista ja pääsi finaaleihin asti, missä se tuli aika kylmää kyytiä. Ja nyt taas niin mentiin niin silleen, että, et, tuota, olisi voinut käytyä mihin vaan, mutta niin se vaan Niemelä jengi aina tuota, lopuksi sitten seisoo siellä. Tämäkin merkki jostain. Tässä jaksossa todellakin käydään noin kaikki pari tiiviisti, ainakin oleellisimmilta osin läpi. Ja sitten käännetään tietty katseet semeihin ja tehdään muutamia kuriositeettinostoja. Voitaisiin muuten yhdellä semmoisella aloittaa ihan vaan pikku knoppendaali tietona. Runkosarjan kaksi. Kosen menestysmahdollisuudet viime vuosina liigassa. Vaikuttaa siltä, että runkosarjan kakkospaikka ei ole se kaikkein lupaavin paikka lähteä kevääseen. Onko näin? Joo, mahti? kyllä mä, mä sanoisin Kars, että jos on runkosarjan kakkosena viime kierroksena, että hävitää tahallaan matse, että tiputaan kolmanneksi, niin on, on tuota mahdollisuus menestyä. Että kun katsoo, niin viimeksi vuonna 2015 on runkosarjan kakkonen päässyt finaaleihin asti. Ja kun taas samaan aikaan ö, samaan aikaan runkosarjan kolmonen on päässyt finaaleihin neljä kertaa. Eli siellä on kahdeksan mahdollisuutta ollut, koska yksi mm. playerit jäi, jäi, välistä. Ja sitten taas runkosarjan voittaja on joka kerta päässyt finaaleihin 2015 mukaan lukien sen jälkeen. Voittanut bestaruuden, niistä kuusi kertaa, kaksi kertaa jäänyt hopeelle. Ja sitten kerran playerit peruttiin. On tuo aika mielenkiintoinen, toihan ei sinänsä niin datan näkökulmasta kerro ei. varmaankaan yhtään mistään, mutta knoppina ja kuriositeettina, Jukka, yllättävän kiinnostava. No yllättävän kiinnostava, toki varmaan vähän sattumallakin Joo, on tässä merkitystä, mutta tota niin, kyllähän ne on aina kiinnostavia, että miten, mm -hmm. miten, miten tämmöisiä niin omituisuuksia syntyy ja mi mistä se sitten voisi kertoa, että ehkä se datan kautta voisi jollain lailla sitten jotain yhtymäkohtia. Joo, ja toi on että. ehkä semmoinen niin tärkeä oppitunti mun mielestä tästä, että, että sattumalla on tosi iso merkitys niin kuin jopa niinkin pitkällä kuin kymmenen vuoden otannalla, kun katsotaan playereita. Tuosta tuota, nyt jokainenkin voi nähdä, että, että, ei se nyt kakkospaikka voi olla kirottu, varsinkin kun se ei ole muissa sarjoissa mitenkään kirottu. siinä pitää niinku oivaltaa se, että okei, mikä on semmoista tämmöistä niin kuin näin näissä korrelaatioissa, mikä on sitten niin kuin ihan oikeasti. Tämä menee enemmän tuohon niin kuin mm. kiva tietää kategoriaan, mutta mm. tuota, ehkä ei vielä ensimmäinen kukaan tahalla jättänyt kolmanneksi runkas. Kubivisa-osasto. Kyllä, Mutta sillä lailla tämä paras seitsemästä fraasihan kuuluu, että sattumalla ei ole sijaa, parempi joukkue menee jatkoon. No tietenkin siis sattumallahan on sijaa siellä. Sehän nyt on aivan selvää, mutta se kuvastaa sitä, että ne todennäköisyydet sille, että sulla on aikaa voittaa neljä matsia tehdä erilaisia enemmän kertoo, eikä siitä, että sattuma on poistettu yhtälöstä seitsemän ottelun maksimissa. Mikä ei ole ainoa joukkue, mikä on 2015 lähtien muuttunut mestaruuden, kun ei ole sijoittanut kolmen parhaan joukkoon runkosarissa? Mä oon näissä parhaimmilla, niin lue, en todellakaan, mutta siis mikähän se olisi. Vinkki, muutenkin vähän semmoinen joukkue, että mistä tämä nyt tuli ja voitti mestaruuden? HPK. Joo. Aivan, se on joo, pen, joo HPK pennan. 2019, kun se oli. Pennan joo, joo, oli. Joo, kärpät joo. silloin kyllä. Yes. Se oli mieleen, se, se on, no kohta puhutaan vähän tarkemminkin noista sarjoista, mitkä on ikimuistoisia ja mitkä ei, mutta et siinä oli kyllä se, että mä muistan se sitten pelillisestä näkökulmasta puhuttiin, miten HPK pystyi niin kuin kuristamaan kärpiltä pelitapaa. Se oli tämmöinen kalpatyyppinen, niin kuin kalpanen, eli HPK oli runkosarjassa silloin, niin kenttäpeli oli todella hyvässä kuosissa. Tehokkuus- ja. ja maalivahtipeli todella huono. Mm. Ja sitten kävi, niin kuin mä oon sanonut, aika monesti käy, mm. että tuota, tuota, tuota kenttäpeli säilyy, maalivahtipelitehokkuus on vähän niin kuin kolikoheittoa sitten, että mihin se sattuu kääntyä tuota playereissa, Ei tietenkään kolikoheitto, että jos mä menisin maalivahdiksi, niin varmaan olisi surketa playereissäkin mm. se peli, mutta siis kun on, hyvät maalivahdit kaikilla, niin sitten, että kuka sattuu olemaan se paras niistä, niin siellä sitten, sitten on paljon sattumalla tämmöisissä lyhyissä sarjoissa Joo. hirveästi merkitys. Ja pudotuspeleissä sitä, kun play ei pelata, niin koskaan ei etukäteen tietenkään tiedä, millainen sarjasta tulee ja mikä voitto, mikä mestaruus mitenkin muistetaan, mutta nyt jälkikäteen, kun katsoo tota niin kuin puolivälieräosastoon, niin voisi kuvitella, että kyllä tämä IFK ja pelikanssin sarja muistetaan aika pitkään, että, että se oli tietysti ifk kannalta valitettavaa ja aivan hurmoksellinen menestys pelikanssille, on tärkeä panostusvuosi. Mä luulen, että tästä puhutaan kyllä niinku molemmista näkökulmista aika pitkään. Että silleen voi en, ehkä ikimuistoida, mutta kyllä jää kyllä niin kuin muistiin vähäksi aikaa niin, ky Kyllä se varmasti jää kaikkien mieleen. Mä, mä en ehkä niinku... Niin kuin pelillisesti se oli välillä semmoista vähän kyttäilyä ja sen tyylistä, niin kuin, kun alkoi olla niin paljon painetta, mutta et, mm. et onhan toi aika eeppistä, että niin kuin noustaan kolmesta nollasta kolmeen kolmeen ja sitten vielä viimeisessä pelissä mennään edes että välillä toinen johtaa, välillä toinen mm. johtaa ja sitten lopussa ratkaistaan. Niin kyllä se sillain tulee jäämään niin kuin ihan varmasti ihmisten mieleen semmoisena sarjana, jossa sattuu ja tapahtuu kaikenlaista. Ensin tuota kolmeen nolla ja sitten toinen kamppi itse kutospelissä koti, kotiareenalla jatkoajalla neljä jäähyä, yksi rankkari, joka epäonnistuu ja sitten vedetään niin kuin ylivoimalla jatkoajalla se seiskapeliin. Ja sitten seiskapelissä tosiaan mennään edes takaisin ja sitten minuuttien loppua kotijoukkue ratkaisee sen peli. Niin onhan toi sellainen, että, että, siinä jää kyllä muistijälki, eikä tuota välttämättä kauheasti niin kuin katsoa, että minkälaisten tilastot oli siellä. Että tuo tilastot näytti vähän anemiselta. En tiedä, sattuiko teille silmään, mutta mulle sattui silmään. Tuota, meidän sometiimi oli tehnyt taas hieno, hienoa, duunia ja tuota, niin – Siinä otettiin yleisestä kuvaa siinä ihan lopussa, kun tota, niin, siis lahtelaisyleisestä, kun se just ratkeaa se peli ja sitten peli loppuu. Niin siinä oli niin, niin aitoa ilo, varsinkin niillä pikkujunnuilla siinä katsomassa, että harvoin näkee. Se oli todella hienoa videomateriaalia. Käykää katsoa meidän Suomesta. Joo, kyllä, kyllä. Ja siis kun Lahti tietysti Aina altavasta ja monestakin syystä, joita, no IFK vastaan periaatteessa kaikki on, kun puhutaan resursseista ja muusta, mutta kun ne on urheiluistin toista vuotta tosi hyviä, mutta kuitenkin siinä reunat pakko onnistuu pakko panosta Kyllä se kaupunki senkin tajuaa, että meidän täytyy mennä tästä eteenpäin. Ne pikku natiaisetkin aistii mm. sen siellä, että meillä on tosi tärkeät pelit, nyt niin kuin ekstra tärkeät matsit. Se on kyllä. hienoa nähdä kyllä, mahtavaa urheilua. Olihan se seiskapeli kyllä sellainen sitten, että miten tämä oikein alkaa? ja tämä jatkuu näin, mm. toinen eräs sille niin mentiin niin ihan miten sattuu. Ja kyllä mä luulin siinä, kun IFK teki ne kaksi siihen kolmannen alkuun, että nyt taitaa kääntyä IFKlle. Se näytti jotenkin niin konvensissa olevan se peli vielä vähän aikaa sen jälkeenkin se oli, mutta jotenkin ne sai käännettyä. Sitten se mm. viimeinen kymppi suurin piirtein, oli siinä mm. pelissä. Joo. Otetaan tiiviisti numerot tuosta sarjasta. Siis ta, viittasit jo siihen, Matti, että, että tasainen sarja, mutta että vähän enemmän, että mitä sun data on näyttänyt tuosta sarjan varrelta, varsinkin jälkikäteen. Että oliko se niin piukka, miltä se näytti? Joo, tämä oli näistä kaikista pareista selkeästi tasaisin. Et, <köh> täällä kun katsoo, monenko maalin etu on tullut niin kuin mistäkin, niin täällä ei ole yli yhden maalietua etua suurin piirtein niin kuin tullut mistään. Ja pelejä oli kuitenkin seitsemän, niin kuin yhteensä yhden maalietua, etua. Ja maalivahti pelistä tuli puolen toista etu pelikansi. Mitä muita kategorioita o, siinä joo, on, täällä on siis? on? Täällä kenttäpeli, ette. joka on vielä jaettu hyökkäyksen puolustukseen. Ne meni niin, niin nollan lähelle, että ei paljon eroa nollasta. Maalite on tehokkuuskin nolla, Tyhjin pelin kanssa teki enemmän kuin Hifki. Okay. <laughs> et siitä tuli suuri ero, mutta tota, tosiaan maalivahtipelistä puolen toista maalieroa seitsemässä pelissä ne ei ole kovin paljon. Yeah. Et, et hyvin pieni juttu tuli siitä pelikansille. Ja sitten vielä nämä muut kategorit meni silleen niinku, nolla molemmin puolin, että ei ollut niitä pelikans voitti vähän kaikessa, vaan hyvin vähän. Ja ylipäätään kun katsoo koko niinku, maaliero tuossa, niin se oli kahden maaliero koko sarjassa. Et, et se myös kertoo siitä, että oli todella tasainen. Et kumpi vaan olisi voinut kyllä mennä jatkoon. sitten olisi kirjoitettu vähän tarinat uudesta kulmasta joo. sen jälkeen, mutta tuota, pienestä oli kiinni, niin kuin kaikki näki. Osaatko sanoa tuosta, että jos te katsoisin niin ottelukohtaisesti, kun tuossa on tapahtunut, ta Taponen tavallaan aloitti ja sitten tuli Hovinen. Yes. Näkyykö se jotenkin siinä datassa? Öö, no tavallaan näkyy jo, että Hifkillä oli oikeastaan maalivahtipeli viimeisessä pelissä, oli alle paarin ja sitten, sitten tuota, niissä ensimmäisessä kahdessa pelissä. Mutta niin. tuota, sen jälkeen se oli hyvä, että kyllä siinä oli selkeästi kahtia jako, että Hovisella meni, meni aika nappi niin kuin näki silmäkin, paitsi viimeinen peli sitten, siellähän, mm. siellähän tuli aika paljon, niin kuin, mm. en, en lähde analysoimaan, mikä meni Hovisen piikkiin ja mikä mm. puolustuksen piikkiin, mutta että siellä aika paljon sitten soi, soi tuota, omissa. Ja toi oli kyllä silmälläkin sen toki näki, että se Hovisen tulo sitten, kun homma toimi, se rauhoitti sitä joukkoa, että hänen niin kuin iso semmoinen kaksimetrinen habitus toi siihen kyllä rentoutta. Ja, että joo, okei, sitten kun sarjan loppuun mennään, niin ainahan se johonkin ratkeaa, mutta hovinen heidät periaatteessa toisin niin tappiin saakka, että, että, että silleen niin kuin valtava kunnioitus tietty kaikki pelaa, mutta häntäkin kohtaan tuossa tilanteessa. Että ei ole helppo paikka tulla uuni ihan kokenut kaveri onneksi <laughs> joo, <kyllä. laughs> ja, kyllä. Ei, ei, siis ja sitten se, mikä oli myös hieno hmm. siinä kutospelissä, kun pelikansa teki heti maali hekasta vedosta, niin, niin silti edelleen niin koko sitten se ja sitten ei päästänytkään mm. just sen jälkeen niin. mitään. Joo. Just niin. Joo. Se oli vaan sanomassa, että Hovisella on kuitenkin playoffien paras torjuntaprosentti tällä hetkellä. Että yes. Kyllä se näkyy, se onnistuminen. Kyllä. Onko sulla tosta vielä materiaalia, mitä haluat välittää vai mennäänkö seuraavaan sarjaan? Ei oikeastaan tosta ole sen enempää, että, että tuota hyvin tämmöinen, niin kuin sanoin, jatko on mennyt, että, että tuota, niin näyttää, että kummalle tahansa voi päätyä, mutta sitten ne päättyy näköjään mm. viime vuosina aina pelikansin nähtävässä mm. Ennen kuin menet seuraavaan, ihan vaan, jos tämä on liian vaikea kysymys, vaan niin, kuin, niin jatketaan. Mua niin, <laughs> vähän kiinnostaa, kun sä puhut, että sulla on eri tavallaan, että tuleeko hyvä maali toiselle puolelle tai huono maali toiselle mm. puolelle, niin – Minkälaisia datoja tuolla niin on taustalla, että jos kuulee ja niin miettii, että minkä takia kenttäpelistä puhutaan, että mm. se on toiselle parempi kuin toiselle, niin mistä sä sinä niin katsot? Joo, mä katson oikeastaan kenttäpelin karkeasti siitä, että et tuota, mistä joukkue saa ä, laukauksia aikaiseksi. Et, et tuota, mun tämä malli on hyvin, hyvin niin kuin simppeli ä, ja se perustuu lähes täysin siihen, että mistä ne vedot lähtee. Eli mm -hmm. silloin, jos saa sitä ikään kuin ykkössektorilta, eli ihan maalin kulmilta paljon vetoja, niin silloin se maali odottama menee korkeaksi ja silloin mä sanon, että kenttäpeli on hyvä. Tai kenttäpeli on niin kuin kahdesta asiasta erotus. Paljonko saat itse maalipaikkoja ja paljonko vastustaja saa itse erotus. Et se on niinku lyhyesti se. Ja se ja. oli meni aika lailla niinku plus minus nolla tuossa sarjassa. ifk okay. on hyvä kysymys mm. kyllä. Jatkan tuosta. ifk puhuttiin varsinkin sarjan alkupuolella siitä IFK-navauspelaamisesta miten ne ei saanut peliä käyntiin omista. Näkyykö tämä asia sun mielestä sun numeroissa niin kuin jollain tavalla, että he ei saanut peliä auki sillä tavalla kuin olisi pitänyt ja sillä tavalla kuin peli kanssa ei omaa peliään auki? Jo, ei ei oikeastaan hirveästi, että molemmat sai maalipaikkoja tässä niin kuin koko sarjassa aika lailla semmoisen normaalin liigan tuota, ottelun verran. Et, et siinä eikä tullut mitään niin kuin merkittävää eroa että hyvin minimaalinen ero oli peli eduksi pikkusen, mutta puhutaan jostakin niin 0.5 maalista seitsemässä pelissä, eli alle 0.1 maali per peli. Et ei kyllä niin tuosta näy sellaista vaikutelmaa. Mm -hmm. Siispä käännämme katseet toisen sarjaan, joka meinasi olla vähän samankaltainen logiikaltaan nollaan 3 kolmeen tai 3-0 kolmeen kärpät jukureita vastaan pystyi ottelusarjan heti alkuun iskemään. Jukurit tuli kolmeen kahteen, mutta ei riittänyt seiska pelin viemiseen, se oli sitten 4-2 lopulta se sarja, eikö niin? Kyllä. Nä, muistanko oikein, Jukka? Kyllä, Eks, se, näin kyllä, kyllä se näin, oli. Joo, kyllä joo. Mutta lähellä siis kyllä Jukurithan teki sitä samaa työtä ja laittoi niin kaiken likoon, mitä siitä jengistä löytyy. Ei vaan riittänyt kärppiä vastaan. Se oli viihdyttävää sarja. Se oli hyvin erilainen, Jukka, kyllä, kuin tämä ifk pelikanssarja sinänsä. No oli siis niin pelillisesti jotenkin, jos se vauhtihan oli aivan hurja siinä mm. niitä pelejä, mitä itse tuli seurattua. Ja tota, Jukurit laittoi kyllä aivan kaiken peliin. Että, tiiä, oliko se se kutos... peli sitten justiin, missä niinku Katsoin erityisesti niin kuin jormakka joka niin kuin, se oli niin kuin päättänyt sen, että tänään ei hävitä mm. niin kuin joka vaihto aivan täysillä ja niin kuin hirveä vauhti päällä ja mennään läpi kahden puolustajan sitä väkisiin ja kaikkea sen siinä oli niinku semmoista playoff mitä niin kuin minä ainakin tykkään katsoa Joo. Että vauhti on niin kuin aivan älytöntä ehkä siinä saattoi välillä mennä sitten ylikin, ylikissin varmaan taktisella puolelta sanoisi joku valmentaja mutta noin katsojan silmissä niin Olipa niin hien, hieno tota Ja Jukurit, niin kuin kyllä se nahka, jonka he on luonut tohon, niin sillä ne kyllä yritti pelata loppuun saakka. Että ei lähtenyt kyllä säätää mitään eikä oletustakaan siitä ollut. Mutta kun ottelusarja oli kesken, niin Matti sulla näytti siltä, että jos tiivistää vähän sitä sarjaa, niin, niin kärpät sai tehoja kärjeltään parhailta pelaajiltaan niin ja jukureilta jäisit niiltä osin hiukan vajaaksi. Oliko tämä homman sapluuna ja kaava loppuun saakka? Oikeastaan kärpät voitti ton vähän niin kuin joka kategoriassa. Että sekä Okei. kenttäpeli, Okei. tehokkuus, maalivahtipeli, niin kaikissa oli, oli tuota jonkun verran jukureita edellä. Et kun katsoo täältä tilastoista, niin, niin voisi tuota, toi voinut mennä nopeamminkin jopa poikki. Se oli ehkä yllättävää, että kärpät dominoi kuitenkin sen verran niin kuin selvästi. Että se, <tuh> se, se, peli, mikä jukurit voitti tämän toisen pelinsä, niin sitä kyllä kärpät kenttäpeliltään dominoi niin kuin aika lailla. Et, et sitten vaan niin meni jukurilla hurilla prosentilla sisään, että se sai vähän niin kuin jatkoaikaa itselleen. Mutta kyllä kärpät oli tuossa, tämä oli mielenkiintoinen sarja siinä mielessä, että et tuota, nämä molemmat, Jukurit oli koko kauden niin kuin kenttäpeliltään sarjan paras. Eli, eli tuo maali verrattuna vastustajan, niin Jukurit sai kaikesta parhaan lukemaan siitä. Kärpillä taas sitten valmentajan vaihdon jälkeen lukemat oli melkein yhtä kovassa asennossa. Eli, eli tuota kärpät oli siinä miksi nousu että ne oli siinä mielessä myös jännä katsoi, miten tämä menee, ja niin siinä sitten kävi, kun Vähän unohtelinkin, että se kärppien loppukauden kiito sitten vietämä niin jukureiden tota tasaisen suorituksen yli. Et se oli ehkä yllättäväkin, että kärpät oli noin vahvoja. Sen takia, niin kuten mä sanoin tuossa, kun ennen tätä, että kärpat on kyllä mun kirjassa nyt niin suurin mestarisuosikin, suosikin tuo järke, toi oli, toi oli niin kuin hyvä. Ja kun kenttäpelistä tuli tommonen niin kuin neljän maalidetu vähän päälle, mutta sitten kun maalivahtipelistä tehokkuudesta tuli vielä niin kuin samanmoinen lisää. Niin, niin koko paketti näyttää olevan aika hyvin kasassa kärpillä. Ja kärpät pääsivät nauttimaan tuossa sarjassa siitä niin kuin jatkumosta. Runkoserran on hyvä jälkimmäinen puolikas, coachin vaihdon jälkeen. Saivat hyvän startin, ei semmoinen vääränlaisia vastoinkäymisiä otesarjasta eteenpäin. Mm. Ja kärppät, traditio, voittamisen kulttuuri pääsivät niin rakentumaan oikealla tavalla. Jos joku yrittäisi aloittanut sarjan ryöstellä, Tietenkin voidaan spekuloida, mitä olisi käynyt, mutta siitähän juuri on kyse. Ne olisi tarvinnut siihen ottelusarjan kahteen ekaan peliin ilman muuta voiton, että se olisi ollut vähintään yksi yksi sarja. Sen se olisi vaatinut. Just näin, just näin se on. Ja sitten jos katsoo niin tuohon niin kärpistä näitä ihan perus, statseen, mitä meidän saitillakin on, niin ne on kuitenkin neljäntenä tasaviisikoin niin aika per tehty maali. Siellä on vielä jäljellä olevista kalpa ja tappara edellä, mutta sitten siihen päälle, kuotetaan toi, että – ne on itse asiassa aika ylivoimaisesti kärjessä ylivoimaprosenteissa, eli 41,67 ykkösenä. Niin tavallaan tuommoisien kautta, jos sä katsot sitä kärppien, että miksi se näkyy tuolla tolta, että se vähän kuin johtaa joka osa-alueella, niin kyllähän jos sä tasavisikoin, teet niin kuin lähes niin kuin parhaana joukkueena tota maaleja per, per, niin kuin per, minuutit, ja sitten tuossa taas tosiaan ylivoimalla että selvä ykkönen, niin on ne semmoisia lukuja, että vaikka sä kuinka niin kuin luistelulla kampoihin, niin kuin Jukurit teki, niin vaikea voittaa. Tuohon liittyen, Kärpät aikanaan silloin, kun se dominoi – on 2019-20 kieppeillä. Eli niin, tämä edellinen dominointijakso. Niin, Joo. niin tuota, se oli silloin hurja joku kausi, mä katsoin runkosarjassa, niin Kärpät teki – tasakentällisin, kovemmalla tahdilla maalia kuin keskimääräinen joukkue ylivoimalla. <laughs> se oli aika niinku, Oho. hurja per Oho. Niinku, <laughs> Se oli aika, aika tota, käsittämätön, käsittämätön lukema. Ehkä toi Kärpät toimii esimerkkinä semmoisesta joukkueesta, joka – jossa kaikki signaalit on nyt niinku samansuuntaisia. Sä katsot joukkueen tulosta menivät jatkoon, ovat mm. pelanneet hyvin. Sä katsot joukkueen kenttäpeliä, sun numeroiden valossa ja maali odottamia kaikkia, siellä näyttää hyvältä. Sä katsot yksittäistä pelaajaa, kuka onnistuu, kuka kantaa oikealla tavalla joukkuetta, että siellä näyttää hyvältä. Silmämääräinen tunnearvio on semmoinen, että joukkue on hyvässä moodissa. Vai mm. oliko yks sulla yllättä, joku. Yksi okay. yks kategoria, no. missä kärpä otti takkiin, mistä me ollaan aika, puhuttu, aika vähän puhuttu semmoinen kategoria, oli jäähyt. Just se sen, runkosarjassakin no. nämä joukkoja oli kaksi ääripäätä, ei nyt ihan ääripäätä. Jukurit selkeästi vähiten pelasi alivoimaa suhteessa paljon kuin pelasi ylivoimaa, eli sai siitä ruukosarjassa yhdeksän maali edun. kärpät taas oli niin kuin neljänneksi heikoin sillä mittarilla, eli kärpät otti runsaasti jäähyjä. Ja sama jatku tässä, eli 2,3 maalia kärpät antoi jukureille niin kuin etumatkaa sillä, että he jäähyili. Ei joo. kyllä ehkä paras idea play Ei ehkä paras ja. idea playoffs, toimii voi. niin. Heillä kuitenkin. Voitto, et, voitto. Kyllä, joo. Hämää Mutta jo. mielenkiintoinen tieto kyllä. Toi peli ei jatkos välttämättä vetele kyllä. Yeah. Ei, ja tässä kun katsoo, niin on tosiaan jatkossa aloista selvästi ykkönen rangaistuksen määrä. joo. kyllä että vähän pitää siistiä, jos meidän apareet. Mielenkiintoinen <laughs> kuriositeetti. Tähän on hyvä pitää tähän kohtaan pikku breikkiä kohta jatketaan muilla sarjoilla. Seuraavaksi dataa et kiekkoa podcastissa pureudutaan Tapparan ja TPSn väliseen neljännesfinaalisarjaan, josta tuli kyllä piukka. Sehän meni neljässä kahdessa sitten poikki kahdesta kahdesta. Tappara pystyi kaksi voittoa ottaa niin ensin kotona, sitten vieraissa. Vai menikö toisinpäin? Ei, kyllä se meni noinpäin, kun mä sanoin. Kyllä se meni. Niin, kyllä siis kotivoittoja, paitsi viimeinen. Niin, Juuri näin. Yes. Mutta tota, miltä toi näytti numeroiden valossa toi sarja? Oliko se tasainen? Ainakin muistaakseni jossain kun edellisessä jaksossa, kun analysoitiin, niin sä sanoit, että tästä ei tiedä, miten tässä vielä käy. Oli hyvin tasainen. Et, et, tota, ja se, miten tämä oli, tää oli niinku hyvin sen tyyppinen kuin ennakoitin, että kenttäpeli on aikalla niinku tasainen. Se meni jo ihan vähän tapparalle, mutta käytännössä niinku plus minus nolla. Mutta eikö toi ole heti sen verran, eikö toi on niinku aika yllättävää tavallaan? Tavallaan joo, tavallaan ei. Et se, miten, miten Tappara on pelannut edelliskausilla, pois lukea tämä kausi, niin se olisi ollut yllättävää. Mutta tällä kaudella hän on pelannut sillä tavalla, että, että toi ei ollut yllättävää. Että heidän kenttäpeli ei ollut kovin kovassa kuin se, eikä edelleenkään. Et, et sen takia... Mä luulen, että seuraavasta kierroksesta tulee vaikea tapparalle. Eikun, tämäkin oli vaikea. Tämä voinut, niin kuin, nyt se näytti 4-2, että okei, et tuota, vähän oli vaikeuksia, mutta selkeästi jatko. Mutta eihän se niin selkeästi ollut. Että se viimeinen pelikin, niin se olisi voinut kääntyä ihan kummin vaan. Että oltaisiin voitu mennä itse asiassa seiskapeliin hyvinkin todennäköisesti. Tappara voi tietyn päässä sillä, että maalivahti peli tai tehokkuus, ne on vähän niin kuin saman asian niin kuin peilikuvia, niin ne kääntyi tapparalle selkeästi. Mutta ne on aina semmoiset, jos sillä voitat noita niin kuin sekä runkosarjat, että playoff-sarjan, niin se ei ole merkki siitä, että tämä niin kuin menee, menee niin kuin juna mestaruuteen asti. Et, et tuota, kyllä tämä edelleen niin kuin nostaa kysymysmerkkiä. Sillä mä sanoin, että kärpät on mun kirjoissa niin kuin suurin suosikki mestariksi – vaikka sitten Tappara on kyllä kakkosuosikki sen takia, että heidän materiaali on niinku ihan ylivoimainen verrattuna mihinkään näihin muihin niinku jatkossa oleviin. Mm. Niin kyllä sitä kärkeä leveyttää leveyttä ja syvyyttä, kaikkeihan sieltä Tapparat löytyy ja tietenkin siinä ratkaisevassa ottelussahan yksi herra Levci nousi esiin kohtalaisen hän tehdä kolme kaappia. Mielestäni se on niin kärkipela, että semmoinen <laughs> ratkaisupelissä, että annetaan siitä pikkupeukku hänelle kyllä. Mutta tätä se on, kun sulla on rakennettu joukkue, jossa voidaan luottaa tulivoimaan. Se on yksi tapa voittaa mestaruksi, vaan niin kovin jukkoi kehi, että ne voittaa ne pelit. Kyllä. Mutta sitten taas jatkoon, niin ei Tappara voi antaa noin paljon maalipaikkoja. Se on mm. Tepsille noin paljon. Ja sitten Kalpa taas, joka, joka tuota, loika, tota, onpas nyt, loika jopa eniten, ei nyt ihan eniten, eniten luonut maalipaikkoja, mutta tuota, ikään kuin kenttäpeliltään oli runkosarjassa yksi liikan niin parhaista joukkueista, niin, niin, tuota, haaste kasvaa entistä suuremmaksi tuossa. Että, et tuota, sitten varsinkin, jos Kalpa jatkaa tuolla, että se se tuota, tuhoaa joukkueiden ylivoimat niin kuin tuho silvekseltä, mm. niin, niin tuota, tästä tulee kyllä todella jännä sarja. Kyllä, katsotaan sitä kohta jo. vielä vähän tarkemmin. Löytyykö Tepsin pelistä jotain sellaista niin kuin huomioon, joko hyvään tai epäonnistumisen suuntaan, että missä olisi selkeästi pitänyt parantaa tai mikä heillä oli niin hyvä, että tuosta sarjasta tuli niin No tehokkuudestahan toi niin kuin lopulta sitten tuli isoin miinus TPS. Se ei ollut niin yllättävää, koska ja. se yleensä ottaen on sekä sattuma että yksilötaito ja yksilötaidossahan Tepsi nyt oli selkeästi niin kuin tapparaa jäljellä, jäljessä, että et se ei siinä mielessä ollut yllättävää, että siihen se niin kuin kaatu Sitten se on toki aina vähän niin kuin tuurissa, että kuinka rajusti sieltä tulee niin lunta tupaan, vai sattuuko se jopa niin sekällä kääntyyn plusmerkkiseksi, mutta mm. tällä kertaa ei. Että mm. tuota, tuo, tuota, ähm, mutta hyvin niin kuin sen tyyppiset tilastot, kun osa sodottaa ja yhtä tasainen, niin kun osa sodottaa sen perusteella, miltä oli runkosarja näyttänyt. Mm. Pois lukien niin pistemäärät tapalla oli ihan täys dominanssi mm. kanssa. Mutta se vähän niin kuin hämäs, niin kuin todettiin jo ennen noita ja itse samaan liittyen tämä sama, sama tilasto, että paljonko aikaa tarvitaan tehtyä maaliin tasakentällisin, niin TPS on siellä aika huonosti, että kolmanneksi, viimeinen kaikista, jotka on pelannut playoffeissa. 33 minuuttia tarvii yhteen, yhteen maaliin tasakentäliseen. Just näin. Ehkä viitaten aiemmaa sarjaan, niin IFK itse tässä viimeisenä tässä kategoriassa. Okay, eli, joo. se ehkä kertoo myös jotain, että ehkä se niin peruspelaaminen ei ollut sit niin kovin tehokasta. Mm, että mm. Tehtiin maaleja sitten ylivoimalla tai näin, mm. mutta että niin kuin tasaviisikoinen ei oikein meinannut meidän ei tulla tehoja sekä TPS että, niin kuin IFK. Käy läpi tuon tilaston kärkitosta, että ketä siellä on? No, tässä on ykkösenä itse asiassa eli, ne on ollut tehokkaita, niin kuin sunkin tilastot sieltä näyttää, että, kun on tullut paikka, niin silloin on tehty. Ja itse asiassa yllättävä, ja tähän kohta mennään tähän sarjaan, niin kakkosena on kalpa. Joo. Todella mielenkiintoiset asetelmat, todella kutkuttavat. Okei, meillä on yksi sarja jäljellä. Haluatko nostaa Tapparan tepsiin liittyen vielä jotain vai mennäänkö eteenpäin? Kyllä tuli pajatso tyhjennettyä sen osalta. Joo, ja siitä me tullaan puhumaan näistä Tapparasta vielä seuraavan semien osalta. Sitten meillä on todella puhuttava ja todella mielenkiintoinen sarja kyllä jäljellä. Ilves lähti suosikkina kalpaa vastaan, joka tuli ensimmäisen kierroksen kautta tuohon neljännesfinaalisarjaan. Mutta niin vaan kalpaloi pöytään siis näin katsojan näkökulmasta huippuluokan lätkää. Mitä sanoo numerot kalpan kiekosta? Ja muista, muistat, että joku orakkeli sanoi tuossa ennen puolivälisarjaa, että tämä tulee olemaan tiukempi kuin mitä runkosarja antaa Ainakin nyt en Matti, Matti Honkari sanoi niin. Joo, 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 joo mut, sama mut hei, Tuohon pakka sanoa, että sä sanoit jo ennen, siis runkosarjan aikana, silloin kun kalpa starttasi vähän heikommin kautta, mm. sä sanoit, että numeroiden valossa kalpa tulee sieltä, mm. että heille ei ole syytä huoleen, koska signaalit on sen suuntaiset, että he tulevat pärjäämään, sakkausvaiheesta pääsevät todennäköisesti yli, nyt näyttää siltä, että sä oot vetänyt tänä vuonna jo kaksi aika kohdella. Joo, jos mä, joo, et, et joo. Et, et jos mä olisin vedonlyöjä, niin mä olisin, mä olisin tota koko runkosarjan loppu vetänyt veto Tamperelaisen vastaan, koska mun mielestä se näytti siltä, että ei toi voi kantaa niin kuin loppukautta. No nyt sitten se tuli se, se tota Ilveksen osalta se romahdus. Ja niin kuin puhuttiin, nämä oli tosi erityyppisiä joukkueita, eli kalpa dominoi kenttäpelissä tosi niin kuin vahvasti koko runkosarjan. Ja sen takia mä odottelin, milloin se kalpa tulee sieltä. No nyt se tuli. Ja sitten toki se saatiin esimakuja siinä sporttisarjassa, että kalpahan vei sitä ihan niin kuin märkää rättiä. Että et siinä ei ollut niin kuin mitään jakoa mun mielestä sportilla. Niin, datan valossa. Näin, datan valossa niin, joo. Että niin. et yksittäiset pelit jo olla tiukkoja, mutta sitten kuitenkin se oli niin, kuin niin raju se kalpan kenttäpeli, että ei siinä ollut sportilla jakoja. Ja sitten pitää sanoa, että ei tässäkään kauheasti se Ilveksellä ollut. Et, et varsinkin siinä niin kuin ensimmäiset kaksi peliä heti kalpapisti luukurkkuun. Että et kenttäpelillä otettiin niinku Ilvekseltä aseet pois ja Ilves pikkusen paransi sitä kenttäpeliä, mutta edelleen kokonaisuudessa jäi kyllä niin kuin neljä maalia, ylikin neljä, viisi maalia pakkaselle kenttäpeli mm, osalta. Niin aika versus, versus kalpa, että tämä oli niin kuin selkää demoniattia. Sitten Ilveksellä oli parempi materiaali, mutta itse tehokkuudessakin Ilves jäi jalkoihin. Ja tässä tullaan siihen, että kun tämä tehokkuus on niin paljon myös niin kuin sattuman kauppaa, että sä et voi niin kuin sen takia laskea niin paljon sen verran, että kyllä me niin kuin tehdään vaan paikoista maalit. Et muistan, että Pennanenkin runkosarjassa vähän niin kuin sanoitte, että tuolta maalipaikkatilasta voi näyttää mitä vaan, mutta me vaan tehdään paremmin maaleja kuin naapuri. Ja, ja se ikään kuin, totta kai tuolla sitä voi tehdä jonkun verran, mutta siinä on aika isot riskit. Ja nyt ne riskit sitten realisoitu. Et kalpali lopulta sitten joka kategoriassa itse parempi vale. Kenttäpelissä, Siinä sekä hyökkäyksessä ja vei, vei tota Ilvestä maalivahtipelissäkin vähän, tehokkuudessakin vähän, teki tyhjiä enemmän, otti vähän vähemmän jäähyjä. Et, et tuota, ei tässä niin kuin jäänyt kahta sanaa, että kumpi tässä sarjassa mm, oli parempi. Mm. Ja kun miettii koko kauden ennakkoasetelmia ja tämä ottelusarjan ennakkoasetelmia, on täysin ymmärrettävää loogista, että puhutaan paljon siitä Ilveksen tappiosta ja miten he ei saanut enempää sitten irti. Ja kuten sanottu, ymmärrettävää. Mutta – olisi viimeistään nyt kohtalaisen korkea aika ruveta kääntämään puheita siihen, miten hyvää lätkää kalpa pelaa. Kaikilla mittareilla, myös Nyholmin mm. silmämittari sanoi samaa. Se oli nautinnollista katsoa siis se kalpan pelaaminen, ihan sama mikä on logo rinnu, rinnassa. Se oli kivaa lätkä työtä Todella, mahtavaa. Todellakin, mieltä. ja siis siitä on oikeastaan mun mielestä vielä niin kuin Kuopion yleisölle pienet propsit vielä päälle, koska – en ollut paikan päällä, mutta katsoin TVstä, niin näytti siltä, että meininki on kyllä niin kuin vähintäänkin hyvää. Että... Ja vieraspeleissäkin sitä niin kalpa kalpajengiä. Tampere ei kuitenkaan mm -hmm. ihan tuossa niin vartin ratikkamatkan päässä tuota Kuopiosta, niin sitä porukkaa oli hirveästi ja se meteli oli kova. Kyllä. Ja, ja tota, se oli kyllä niin kuin uskomaton. Ja sitten kun katsoo, niin kalpahan on, on tuota, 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 miehistön laatu, jos katsoo niin yksilötasolla, niin se on liikan siellä 11. Ei ole kymmenen. Okay. Että se ei niinku tuolla miehistöllä – saadaan niin kuin kiitoon, niin kyllä, kyllä hattu päästä. Mm. Tämä alle viivaa siitä kyseessä. On joukkuepeli ja mielenkiintoinen pieni tiedon tai havainto, jonka tein varmasti sen muutkin tekivät, mutta ottelussa ratkettua valmentaja Petri Karjalainen MTVn luuri haastattelussa heti matsin jälkeen. Ei paljastanut mitään valtiosalaisuuksia, mutta yksi pieni, ei lipsahdus, mutta semmoinen niin jyvänen sieltä tuli. Hyvin itse varmasti, ei pullistelematta, mutta selkeästi sanoi siinä kesken jononsa, että me tiedettiin, että viisi viitta vastaan kenttäpelissä me tullaan tässä sarjassa pärjäämään. Sen näki ja kuuli hänen habituksestaan silmistä puheen parasta. Ne oikeasti tiesi sen, että meillä on aivan kaikki erikoistilanteet. Ne on sitten toinen tarina. Miten yksilö onnistuu? Toinen tarina. Mutta se oli hieno nähdä kalpa luottaa siihen peliin, josta niillä oli vuosien traditio ennen Petri Karjalasta, kun Tomi Miettin oli siellä. Ne rakentaa samalle pohjalle. Juuri näin, juuri näin. Ja, ja tuossa tota, siinä mielessä hauska. Pari myös oli, että tuo pelihan modelilla – Todella viihdyttävää kalpalla mm. ilveksellä. Molemmalla niin kuin, vauhtilätkää, mutta niin kuin, aika eri tavalla. Mm. Kalpan vauhtilätkä perustuu siihen, että luodaan hirveästi maalipaikkoja ja niistä saadaan sitten riittävästi sisään. Ilveksellä se, taas, se perustuu siihen, että toisenlaisella vauhtilätkällä ei luoda niin paljon paikkoja, mutta tehdään niistä sitten niin kuin, hirveällä prosentilla ö, maaleja. Et se oli niin kuin, tosi mukavaa katsoa se peli kyllä monen osalta. Ja tuossa just kun puhuttiin Tapparasta, tuli osittain tämä jo mainittua, mutta että tasakentällisin, niin kalpa on kakkosena siinä niin kuin paljon tarvii maali, maalin tekemiseen aikaa. Että, ja Ilves vasta kuudentena, että siinä, siinä niin kuin näkyy tavallaan se tehokkuuden ero, mikä siinä tuli. Ja sitten kun muistaakseni puhuttiin silloin viime, viime lähetyksessä siitä, että tämä voi niin kuin ratkata erikoistilanteisiin, niin no kyllä se osittain ratkeski, että jos me puhutaan niin kuin ylivoimasta ja mietitään Ilvestä, niin kun katsotaan runkosarjaa, niin ilvesen oli ylivoiman prosentillaan koko, koko liigan ykkönen. No, monessa se oli tässä playoffeissa. No lo, koko liigan viimeinen, yes. koska ei tehnyt yhtään maalia ylivoimalla. Mm. kalpautti sen täysin pois sen niiden ylivoiman. Et kyllä siinäkin aika ratkaisun elementtejä Ja sitten jos niinku ajattelee maalikko näkökulmaa, niin sulla on kenttäpeli hyvää, sä pärjäät siinä, sä pystyt erikoistilanteessa klaaraamaan esimerkiksi niistään toisen ylivoiman nollille, ja sitten sulla on molarit aika lailla tasoissa, siitä rakentuu mm -hmm. voittava jääkiekon elementti. Se on ihan yes. selvää niin kuin, ja sitä numerot sulla tukee, mutta se tukee niin kuin munkin löytyy nuo faktat. Kyllä. Tosi kiinnostavaa kyllä näin. Kalpalla iso hatun nosto siis sille, kun ehkä liikan kokonaisuutta ajatellen on kuvaavaa, että he olivat siis runkosarjan siellä seitsemän jonne pääseminen ei tässä sarjassa ole mikään ihan helppo temppu. Ja hän oli pitkään kuitenkin siellä top 6-sijoituksessa kiinni. Ja sieltä kun sä kärpät temppaa, IFK tsemppaa ja pelikans temppaa, jukurit temppaa, sinne pitäisi niinku voittaa ihan koko ajan, että pääsee. Ne kuitenkin pelas sitten alkua lukuun ottamatta todella hyvän kauden. Se kertoo, että paikka liigassa se on aika hyvä meistä lähtee iskemään, mm. vaikka se tuntuu, että jäivät vain seitsemänneksi. Jäikki. niin, kyllähän toi on tasainen toi oh. varsinkin tänä vuonna siis ollut, että, niinku, että se, se, vaikka siellä nyt ehkä Tampereen meni niinku pisteissä vähän edellä kuin muut, mutta mut, niin kuin sanoit, niin eihän se, eihän se niinku tavallaan niinku tilastojen valossa ehkä niinku niin ylivoimasta kuin ne pisteet sitten runkosarjassa antoi olettaa, ja sen jälkeen oli todella tasasta ihan pisteissäkin. Kyllä, kyllä. Pismaleen. Onko, onko meillä Ilveksestä ja Kalpasta Kuinka paljon vielä materiaalia varastossa voi mennä? Kyllä? Ei, ja hirveästi voitaisiin vähän säästellä tätä kalpaa tuohon seuraavaan, kun että näitä väliä Otetaan pikku Bumpersoni tähän ja sitten jatketaan. Data- ja kiekkoa-podcast seuraavaksi semeihin kiinni, eli neljä joukkueetta on jäljellä tämän kauden SM-liigassa taistelemassa vielä Kanadan maljasta. Käydään pari kerrallaan, me on tässä vähän jo kutiteltu ja sivuttu muutamaa sarjaa. Lisketään nyt saman tien se iso, iso pihvi pöytään, kun puhuttiin viimeksi kalpasta ennen katkoa, niin otetaan toi ja kalpan välierä käsittelyyn. Olenko oikeassa, Matti Honkanen, jos povaan tästä todella herkullista sarjaa? Tästä on tulossa kyllä todella herkullinen. Et, et odotan, että tästä tulisi semmoinen ton, niin Ilves Kalpa-sarjan toisinto. E, niin kuin sanoin, jonkun mielestä ehkä vähän Ilvestä vähätellä, että Ilves on vähän niin kuin laimennettu tappara tänä vuonna. Niin tuota, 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 e, Tämä näyttää edelleen siltä. Eli siellä on joukkue, joka luo paljon maalipaikkoja ja toinen joukkue, joka käyttää ne tehokkaasti hyväkseen. Ja, ja tota, tästä voi tulla niin sellainen, paitsi odotu, että tulisi vielä tasaisempi kuin tuosta, tuosta Ilves, kalpasarjasta. Voisiko meillä et olla täällä klassikko syntymässä? Täällä voisi olla klassikko jo syntymässä. Et, et tuota, Tappara on mun, peli, edelleen hienoinen suosikki ihan materiaaliotunsa vuoksi. Okei. Okay. Et, et siellä on kuitenkin kuin niinku ja sitten Levtsin takana on aika paljon semmoisia kavereita, jotka muissa joukkueissa olisi aivan niin kuin eeppisiä staroja. Tuolla ne on, että no, pääset kakkosketjuun hyvänä päivänä. Et se, on niin kuin, se, on todella paljon leveämpi ja, ja, parempi se niin hyökkäysmateriaali. Mutta sitten taas kalpan toi niin joukkuepeli, minkä verran ne luo maalipaikkoja, niin ei tappara, ei voi antaa niin tuommoista etua kenttäpelissä kalpalle, kun se antoi TPSlle, koska kenttäpeliltä on taas kalpa on ollut tepsiä parempi koko kauden ajan. Et, et mä luulen, että siellä sitten tappara antaa vieläkin enemmän – etumatkaa tuossa kenttäpelissä kalpalle, kuin hän antoi TPSlle. Ja se mä pelkään, että se, on niin riskit on aika suuret tuossa, että, tuota Tappara ei pääsiskään finaaliin tällä kertaa. Tämä on super mielenkiintoinen sarja monesta näkökulmasta. jo numerot, mutta siihen kun liitetään tämä henkinen puoli. Hmm. tapparat tietää, että ne on taas mitalipeleissä kiinni ja heillä on sinänsä hyvä vaihe ja he on päässyt ekasta eteenpäin. Se on hyvä moodi, mutta samaan aikaan ne tietää, että kalpa on sen kerran jo tehnyt, tylsyttänyt toisen kärjen, tulee supervahvana ja samalla aseella ikään kuin iskeen siihen kenttäpeliin. Ja Tapparan traditio, joka on siis voittamisen kulttuuri ja kaikkina, heille ei kuitenkaan sen kenttäpelin osalta nyt ole sitä traditioa. Ja tämän tietää kuopiolainen joukkue erittäin hyvin. Mm. Että siis tässä on dynamiikkaa numeroista tunteisiin, koko skaalalta löytyy. Kulminaat, onko tämä Jukka, maalivahteen? Voisi olla maalivahteenkin ja, ja varmasti onko koska Helianko on kuitenkin aika, aika kova molari tähän mm. liikaa, mutta tota Kyllä tuohon on pakko tarttua, mitä just tuossa sanoit. Että, että ku, mä jotenkin näen, että kestääkö se, niin kuin se ident, niin kuin peli-identiteetti, minkä on nyt uusi tapparalla, niin riittääkö siihen se usko niillä pelaajilla kuitenkaan tämän ekan kauden jälkeen, kun vertaa siihen ja vastaavan kiekkoon, joka oli siis monien kymmenien vuosien tuotos, ja se oli tavallaan sieltä se voittamisen yes. kulttuuri, niin onko... Tämä enää sitä samaa voittamisen kulttuuria. Onko se siellä niin ytimessä enää pelaajilla, koska nyt pelataan vasta ekaa vuotta näin. Ja se, se työkalu, millä tappara on sitten vaikeudet kääntänyt tapolan alaisuudessa, ei sitä työkalua enää ole, Just nyt näin. on toisenlaiset tulsit käytössä siellä pakissa. Ja va, niin kun, Jos tämän kiteyttä näin uusiutunut, mutta mahtava tappara vastaan hitaasti, rauhallisesti, kohti huippua kaavunut kalpa, jolloin nyt on se momenttivuosi – nyt ulos mitata. Kyllä, kyllä. Ja, ja, Kalpa on ollut niin kuin koko kauden liigan yksi parhaita puolustuspääjoukkoita nimenomaan. Niin Sitten maalivahdit on pelannut vähän keskinkertaisesti, jopa vähän huonommin kuin keskinkertaisesti, mutta se on riittänyt, koska puolustus on pitänyt vastustajan niin huikeilta paikoilta pois. Ja mä odotan, että tässä ikään kuin tämä ratkee siihen, että pystyykö kalpa edelleen tuhoamaan noin niin tuommoiset vastahyökkäykset, ylivoimat tapparalta samalla tavalla kuin Ilvekseltä mm. ne tuhottiin. Ja mm. jos pystyy, niin sitten niin semmoinen ihan ok maalivahtipelikin riittää. Mitä kalpan kärkipelaajat, siis kenttäpelaajat näyttää mm. sun papereissa siellä? Näyttää, että et tuota, ei, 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 ne ole niin läheskään samalla tasolla kuin, kuin tapparan. Että et tuota, niin kuin totesin, niin tuolla, tuolla, tuolla miehistön laadussa niin kalpa on, on tota, oikeastaan kauttaaltaan tapparaa se niin kuin 20 prosenttia jäljessä ihan niin kuin kärkipelaista lähtien. Niin Onko parikymmentä prosenttia paljon vai vähän? Se on paljon. Et, et, kun miettii, niin ö, jos liikan keskerro pistää sataseen, että mikä on miehistön laatu kokonaisuutena, niin tappara on 122 ja se on paras. Ilves oli 121 ja sitten onkin niin kuin, tullaan ryminä lala sinne niinku tuntumaan heti sen jälkeen. Et se on niin kuin tosi iso etu. Et on vähän niin kuin, kalpamiehistä on vähän keskimääräistä heikompi liikan tasolla ja sitten taas tapparalla se on niin kuin parasta ylivoimaisesti. Et, et kyllä siellä on niin kuin yhtään väheksymättä rissasia ja klemettejä ja muita, mutta, mutta, sitten taas kun katsotaan, että siellä on, niin, kuin, niin kuin tuota, siellä on levtsiä, siellä on, on tuota, siellä on niin ja vaikka mitä Porukka mm. sillä Savinaista. Savinainen unohtui jopa tuossa, mm. kun se on niin, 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 niin mm. timanttinen se kärki. Ja mm. sitten myös jopa sillä, kun puolustuspäässä on kavereita, jotka, jotka on niin, todella kovia etenkin hyökkäyspäähän. Et, et, et kyllä siellä niin, löytyy sitä materiaalileveyttä ihan toisella tavalla kuin Kuopiossa. Ja se henkinen puoli, joka numerosta ei sinänsä näy, niin sitä kun katsoo ja kalpan pelaamista, niin nämä henkilöt, jotka eivät ole ehkä nimillistä poliittisesti aivan siellä kärkiosastolla, se pelaamisen niin kuin positiivinen vimma, se nälkä, se itseluottamus siinä sitä kun jatkavat, niin ei tarvi ihan hirveästi panikoida katsoa vastaan tulevaa viisikkoa. Ehkä me näilläkin pärjätään, koska Oula Palveet, Emeli, Suomet, Pakesta, Freemanit, mm. Glendeningit, parikat ties, ketä siellä oli. He on niin paketissa ja siitä on yli menty. Jatketaan vaan kaverit samalla linjalla rohkeasti ja mennään iholle ja siis odotan kyllä henkisesti vahvaa kalpaa tuohon sarjaan. Oi, ja siis mun tuossa nyt tulee, palataan siihen tähän tappara asiaan, että nyt taas niin kuin kääntäen, niin kalpallahan on monivuotinen peli-identiteetti. Just on minkä varaan ne on koko ajan – tavallaan sitä peliä tehnyt. Se on alkanut jo sieltä miettisen ajoilta, niin kuin tuossa aikaisemmin puhuttiin. Niin siihen on helppo, tai helppo ja helppo, mutta siihen on turvallinen ehkä niin kuin nojata, että kyllä me tällä tavalla pärjätään. Tämä on meidän juttu. Kaikki uskoo siihen. Ja tietysti se näkyy tuolta luvuissakin, mutta se näkyy tai kuuluu ehkä eniten tätä pääkopasta, että Sulla on niin kuin itse luottamusta, että tällä pelaten pelata, niin me pärjätään kelle vaan. Ja minuutti Ilveksen kaatumisen jälkeen, mitä sanoi kapteeni Kiiskinen, ei tämä meille riitä. Me halutaan lisää ihan terveen rauhallisesti, koska he olivat voittaneet vasta yhden ottelusarjan. Monihan tuulettista Varmaan Kalpan fanitkin voin kuvitella, että oli, oli ehkä isompi voitto, kun niin kuin kauden ajankohtaan ajatellen olisi syytä katsoa, että pari ottelua pitäisi hoitaa vielä, mm. että pääsee tavoitteeseen. Mm. Ja Kiiskinen naula sen heti. Kyllä. Heti mikä niin kuin se henkistä asetelma niin tappara henkinen vahvuus, vaikka on vähän kulttuuri muuttunut, niin sitähän tunnetusti riittää, että ei sielläkään varmaan hirveästi kiristellä. On heillekin tärkeä tärkeää saada tuo ensimmäisen sarjan voittoa mennä eteenpäin. Ja jes kaveri taas välierissä monettako sadatta vuotta putkeen. Mm. Siis niin onhan se ihan uskomaton Ei se ollut 11 vissiin. Niin se on vasta 11, ja <coughs> niin ihan poskettomia lumeroita, että, että tota, on kiinnostavaa nähdä, että onko se kalpan eväsreppu, jolla se tappara pystytään nyt tylsyttämään lopulta, koska aika harva siihen on viime vuosina pystynyt, vaikka muutosta onkin nyt nähty. Kyllä. Joo. No, sitten kun katsoo vielä tuon sarjan niin kuin tätä, tämmöistä asetelmaa hiukan No mä en ole varma, onko se vai ei, mutta kun peli alkaa aina nollasta nollasta, muutatko sä jotakin sun asenteessa siis ja analyysissä, kun sä katsot näitä kahta tiettyä joukkoa, että ne on vastakkain, muuttuuko sun paletissa jokin, kalibroit sä vai mennäänkö samalla joukkoa? Mä, mä samalla, että katson, että et, et tuota, tietenkin sitten sitten näissähän pitää muistaa se, että et, vaata, jos vaikka tapparaa vastaan jonkun joukkueen maalivahtipeli näyttää heikolta, niin se ei tarkoita sitä, että se on oikeasti heikko, mm. vaan siellä on niin kuin liikan tehokkain hyökkäys vastassa. Että se, se pitää aina muistaa, muistaa näissä, kun katsotaan. Ja sitten just näissä pareissa on mahdotonta sanoa, että oliko kysymys maalivahtipelin hyvyydestä – vai huonosta tehokkuudesta vastustella, koska ne on niin toistensa peilikuvia käytännössä. Mutta muuten niin kuin mennään aika lailla samalla, samalla tuota sapluunalla. Niin Ja analytiikasta pitää kuitenkin sitten, jos tulee semmoinen – vaikka maalivahdille virhe, pakille virhe, sattumatilanne, sehän ei sitten, se on eri asia kuin numerodata yeah. ja se analyysi, että se pitää aina muistaa, että on vain yksi näkökulma siihen pelaamiseen, on nämä yeah. numerot. Ja se, miten mä puhun esimerkiksi, minkä takia mä noin mustavalkoisesti jaan, että maalivahtipeli on sitä, että paljonko päästään maaleja maaliodottamaan ja puolustuspeli on sitä, että paljonko annetaan niitä niin kuin maalipaikkoja, niin sehän niin kuin isossa otannassa pitää paikkaansa. pienessä otannassa se ei pidä paikkaansa siinä mielessä, että kun mä katson hyvin paljon sitä, että mistä veto lähtee, niin jos se on kolmella nollaa vastaan, niin vaikka se veto lähtee mistä, niin todennäköisesti se on aika korkea, että se menee maaliin, eikä se voi sitä maalivahdin piikkiin laittaa. Mm. Ja sama taas, että jos maalivahti itse niin kuin seikkailee maalintekana nimiä mainitsematta ja sitten vippaa kiekon maaliin niin kyllä se vähän maalivahdin piikkiin menee, vaikka veto lähtee paikalta, mistä tyypillisesti ei tehdä niin mm. paljon maaleja. Mm. Et, et pitää muistaa näissä niin kuin pienessä otannassa, muutamassa ottelussa, niin, niin se on vähän niin kuin raffitapa jakaa tämä peli, peli osiin. Toki sitten mä sanoin, että jos seitsemän peli sarjassa, niin sitten se alkaa jo kertoa jotakin. Että Joo. Harvoin mm -hmm. käy maalivahdilla niin huono tuuri, että et tuota, tuota, tuota kiekkoja menee kauheasti sisällä ei niin ole mitään osa eikä arpaa siihen juttuun. Joo, niin kyllä se paljastuu sieltä sitten, kun kyllä. vähän dataa kertyy. Vielä yksi välierä, eli semifinaalisarja käsittelemättä ja Kyllä mä nyt tässäkin näen tietynlaiseen eppisyyteen aineksia. Oulun kärpät ja Lahden pelikas. Me voidaan valita tähän useampia näkökulmia, mutta tästä populaarista kansan näkökulmasta ensin se, että pelikas on totaalisella all-in-kaudella. Nyt pitää suorittaa. ekarundi on pidemmän kautta hoidettu. IFK kaatu ja nyt on urku auki kohti sitä mestaruutta, joka on heidän kiistaton tavoite. No, IFK on kaadettu. Vastaan tulee sitten se toinen niin tämmöinen resurssijättiläinen, jolla nyt sattuu olemaan vielä se menestyshistoria, mikä IFKlta puuttuu. Eli tavallaan sama setti, mutta upgradeattu. Kyllä. <laughs> niin ja sitten jotenkin vielä sitä, että niin kuin, jos ajattelee IFK-versus kärpät, niin ihan vaan semmoisen niin taas ei datan kautta, vaan niin kuin silmän kautta katsottuna, niin sen niin kuin valmentajavaihdoksen jälkeen kärpät näytti niin hirveän fressiltä siinä niin kuin runkosarjassa ja sama taputti mun mielestä playoffeissa, se on vähän erilaista varmaan se kenttäpeli kuitenkin verrattuna no IFK. Niin IFKhan varsinkin sen kolmen ekan perin jälkeen niin alkoi alko pelaamaan aika mun mielestä puolustusvoittaisesti tavallaan niin kuin safetyä. Mutta tos mennään varmaan niin kuin päästä päähän enemmän. Se olisi se, ainakin mun semmoinen mututuntuma tähän asiaan. Ja se tekee kyllä viihdyttävää kiekkoa. Erittäin hyvällä todennäköisyydellä. Ja toi fressius on hyvä sana peli Tiedetään raikkaina jenginä Niemellä joukkoja. Tommi Niemellä päävalmentaa siis hakee raikkautta ja rentoutta ja suorittamisen riemua. Kärpillä on sitä. Ja varmaan jos IFKta jostain kritisoitiin, niin yksi oli juuri se, että se suorittamisen riemu ei silleen ehkä näkynyt, kun olisi toivottu. Tai miten se vastustajalaiset lopulta on näkynyt. Niin, mutta numeroiden kautta, kun sarjaa miettii, niin miltä se niin näyttää siihen? Öö, – Ensinnäkin mun paperissa kärpät näyttää tässä niin selvältä suosikilta. – Selvältä? – Selvältä suosikilta. Okay. – tuota, Kärpillä on vähän vaikea, kun katsoa runkosarjan kokonaisuutta, kun se oli niin kaksijakonen. Ensin meni, meni vähän nihkeesti ja loppukausi meni todella hyvin. Öö, et, et, ja sitten taas pelikanssilla oli aika vahvaa. Nousu, nousujohteinen heilläkin e, tavallaan se niin runkosarja. Mutta sitten ei toi puoliväli-repsä, niin pelikanssa ei, ei ikään kuin vakuuttanut siinä mielessä, että vähän niin kuin että jatkoon. Ja sitten kuitenkin kun miettii, että heidän vastustaja mun mielestä ei ollut ihan yhtä kova, että HIFKI ei ollut tällä kaudella yhtä kova kuin Jukurit, mikä olisi kuulostanut ennen kautta aika kornilta sanoa, mm. mutta näin, se vaan oli, että olisi voinut kääntyä kummalle tahansa tämä hifki peli Kärpä taas oli hyvin vahva tuossa, tuossa tuota heidän – heidän niin kuin sarjassaan. Et sitten toki kun katsoo, niin kyllähän pelikans on ollut, molemmat joukkueet on ollut niin kuin kenttäpelillä, kenttäpelillä, katsottuna niin kuin vahvoja tässä, kaudella. Tässä, tota, pelikans oli itse puolustuspelillä mitattuna liikan paras joukkue ruukosarjassa, eli antoi vähiten maalipaikkoja vastustajalle. No ei e- lähtö kohtaa kovaan sarjaan. Ei, ei lähtee kohta kovaan sarjaan. Kyllä siinä niin kuin mahdollisuuksia, mutta kyllä mä Kärpille, Kärpille antaisin niin kuin sitä kautta edun, että, että heillä on kuitenkin Niinku vahvempi, varsinkin tämä niinku pudotuspeli tähän asti. Ja kun runkosarjassa voi sanoa, että nämä on niinku, e, tuota, tasaväkisiä, siinä mielessä molemmilla oli kenttäpeli kuosissa. Ja samantyyppinen myös, että kummallakaan ei ole kauheita tähtisikermää siellä. Et on yksittäisiä, että totta kai jokaisella joukkueella on niinku hyviä ja huikeita pelaajia, mutta, mutta ei niinku samanlaista tähtisikermää kuin esimerkiksi Tapparalla, että nämä on niinku hyvin kaukana siitä. Mm. Oikeastaan kaikki kolme jäljellä olevaa joukkueita Tapparaa lukuuttamatta onko ne lopulta kaukana siitä? Kyllähän, jos rupeaa nimilistaa katsoa, niin kyllähän siellä molemmilla jengeillä on panostuksia tehty aika laadukasta henkilöä. No ei ehkä ihan, jos mennään syvyyteen kolmasketjustasolle, mm. mutta että et kyllä esimerkiksi pelikaan on mainettaan kovempi joukkueen nimilistan osalta. Siis onhan siellä, onhan siellä vaikka ketä tavallaan. Kyllä. Et, et voi näinkin kyllä kääntää. Että et ratkaisuvoima, jos ehkä jukurilta puuttuu sitä hiukan, ettei ei mm. saatu ihan kaikkea irti koneesta, niin olisiko piirun verran enemmän pelikaan niin kuin odotettavissa, että pystyy saamaan kuitenkin. niin lähtee aika kovalla budjetillakin tähän kautta. Mm. Mm. Joo, no budjetit on vähän semmoista, mä... mä otta, mm. En, en, usko kauheasti mitä on niin kuin, ilmoitettu, mikä se budjetti on. Ja sitten mä myös katson paljon, että okei, okay, se näyttää, mitä se on saatu irti. Ja sitten kun puhutaan näistä, niin että onko tähti vai ei, niin, niin sehän tulee aina sen pikkuinen harha, että pelaat alkaa näyttää tähti kun se joukkopeli toimii. Että et sitten, niin. keskikertainen pelaajakin näyttää hyvältä ja hyvä pelaaja näyttää loistavalta, kun se kenttäpeli on kuosissa ja niin edelleen. Että mä sanoisin, että täällä on ollut vähän niin kuin sama efekti, että et se – minkä takia Teemu Turunen on loistanut tällä kaudella, niin ei. Tämä on vähän niin kuin arvausta, mutta mun arvaus on, että se ei ole niinkään, että, että Turunen keksi viime kesänä jotakin, että miten tämä kiekko oikeasti pelataan, vaan se on ollut paljon että se, niin kuin on se ympäristö, kärppien niin kuin joukkuepeli varsinkin loppukaudella, mikä teki sen, että, että, että tuota, hän sai mahdollisuuden sitten olla tähti. Kyllähän toi on todennäköisen selitys niin kuin puolen vuoden jaksolla yksittäiselle pelaajalle, jos ei ole loukkaantumista tai muuta, niin eihän hän taitojaan niin kuin tuolle menetä, että jossain kohtaa voi menettää nopeutta, mutta ei mm. sitäkään niin kesken sillä yhtäkkiä Turunen kuitenkin siinä iässä, että on aivan selvää, että se liittyy muihin tekijöihin ja sen ympäristön tukeen, se, mun mielestä on selvä. Niin ympäristön tukea ja sitten kun löytyy kemia jonkun toisen kanssa, kyllähän niin, se, niin, se just... koivunen, koivunen, on ollut varmaan iso osa sitä, että minkä takia Turunen on niin paljon maalle tehnyt ja niin ne on löytänyt toisensa ylivoiman Juuri, hyvä, näin. Että, Juuri näin. Sitten sit semmoinen mielenkiintoinen nousto. Nyt on puhuttu paljon. Niklas Kokko pelasi huikeasti, huikeasti puoliväläritystä. Ja sitten hän kun taustalla on taustalla vielä se, että hän tuli tuota, nuorten MM-kisoista oli lukot vaihdettu kärpissä. että sori, että sulle ei et tänne enää pääsyä. Ja sitten meni pel Pelsuihin ja nyt tulee kärppiä vastaan. Niin siinä mielessä herkullinen asetelma. Mutta toki kärpillä on tähän mennessä, tähän mennessä ollut kyllä parempi maalivahtipeli koko kauden otan alla kuin pelikansalla, oikeastaan niin kuin läpikauden. Ja, ja tota, ei se pelikans hifkiä voittanut maalivahtipeli ansiosta tuossa, että siinä mennessä mm. kärpillä tulee siitä jonkun verran, jonkun verran, tota, etua. Mutta mielenkiintoinen äh, nyanssi tähän, että kärpäthän on ainoa totta, niin joukko, joka pelaa tandem maalivahdeilla. Että niistähän molemmat pelaa on molemmat pelannut kuusi tähän mennessä sekä Karhunen että Westerholmiin, kun kaikki muut kyllä. yhteen. se on totta. Että... En tiedä, merkkaako se mitään, mutta ainakin se on hyvin erilainen tota, niin lähestyminen kuin muilla. Ja Joo. se on selvää, että toi maalivahtiosasto juuri tämä kokko niin yhteyden kautta tulee tota sarjaa, niin kun, riippuen vähän miten se etenee, mutta ainakin aluksi se on ilman muuta tarina, katsella, että ryösteleekö mm. vai, vai, mitä käy siinä, että, että on, Onhan siinä mahdollisuudet, että tuosta nimenomaan tuosta maalivahtiasiasta tulee ottelupari, populaari populaaritarina kyllä, numero yksi. Kyllä. Joo, kyllä se, en tietenkään voi mennä kokon pään sisään, mutta vois, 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 voisin jotenkin kuvitella, että siellä pieni näyttämisen halu tässä kohtaa löytyisi. No, mä siellä lähtisi itsekin lähtisin tuommoista niin kuin ujosti veikkailemaan, mutta sehän luo vaan sitä oikeanlaista painetta ja niin kuin, semmoista niin kuin katsojan himoa siihen sarjaan, että miten nämä kaikki nyanssit rakentuu. Joo, koska, ja sitten vieläkin niin, mielenkiintoinen niin. toinen pointti on tässä, että itse asiassa pelikanssilla on, mun mittareilla vähän laadukkaampi hyökkäys kuin Kärpillä. Niin kun sanoit, että kanssa on panostanut paljon, siinä se varmaan näkyy, että muutama vuosi sitten, kun olisi joku heittänyt tämmöinen, on tilanne kohta, mm. niin varmaan niin varmasti, että mikähän sun mallissa on vinossa, mutta ja, ja se tulee vähän niin kuin, että kärkipäässä on molemmilla vähän se, että on molemmilla, sanotaan, että ehkä niin kuin Lashin kaltaista kaveria kärpillä ei ihan niin kuin samaa kategoriaa ole, mutta sitten kun mennään, niin katsotaan, että on parempi, se toiseksi paras pelaaja ja niin edelleen, niin ne menee vähän niin kuin silleen plus minus nolla. Sitten siellä alkaa ikään kuin, että pelikanssilla on niin kuin laajempi ja, ja tota, laajempi se materiaali. Sitten kun mennään sinne ikään kuin tuota, pakkiosastolla vähän pidemmälle tai hyökkäissä sitten sinne niin kuin tuota, niin sitten taas pelikanssilla on vähän enemmän niin kuin rauta. Mitä tuossa puhuit, niin kuin, että tappara on pelaajamateriaalitaan niin verrattuna näihin kolmeen muuhun, niin mm miten se näkyy? Jos sulla on tuossa vissiin pelaajamateriaali tavallaan niin taulukko olemassa, niin onko se onko niin kuin tappara 1 ja nämä on jotain kymmenen siellä, vai miten se Joo, näkyy? Joo, e kyllä. Tai siis tappara ykkönen, pelikans kutonen, kärpät ysi. Kärpät tappara ysi. Typpi. Niin kuin tuota, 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 tuota että siinä mielessä se on okay. niin kuin, ja sitten se on vähän niin kuin joka puolella, Mä oon laittanut tässä niin kuin järjestykseen, okei, okay, mun mallin perusteella jokaisen on paras pelaaja, kuinka hyvä se on toisikin se paras pelaaja verrattuna toihin, toisten joukkueiden toisikin se parhaisiin pelaajiin. Niin tappara niin joka pelaaja on suurin piirtein 20-30 pinnaa parempi kuin verrokkinsa. <tosikin> tota, Tällä ja niin pelaajan numero 15 on 26 pinnaa ero edelleen. Että se on niin hurja se heidän heidän tota, laajuus verrattuna muihin. Ja heillähän on, kun menestys, historiaa yksittäiset pelaajalta. Joka kentällä on täynnä jotain voittaneita pelaajia, yes. joka niin jää mm. vähän varjoon. Että onhan se niin ihan poskettoman hyvin tehty ja vahvasti rakennettu jengi. Ja on totta kai pelaajat, jotka ei ole vielä menestynyt. Muutama nälkäinen kaveri, että nyt me halutaan tähän rodeoon messiin, että saadaan sieltä mestaruuksiin. No sillehän hyvät jengit rakennetaan. Kyllä, että Kyllä. Ei yllätä, että tapparahoitaa hoitaa hommansa hyvin tässä suhteessa. Mutta hyvät herrat, pikkusummauksena vaan tasasia sarjoja. Mitä olette mieltä? Kyllä, tasasia pitkiä mä odotan et, näistä molemmista. Että ei, Ihan et, viikkoon ilo, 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 ilo katto. Ei vaatinut paljon meidän on <laughs> ja, analyysi Ja sitten kun mietitään vielä, minkälaisia finaaleja tästä voi tulla. Voi tulla viime vuoden toisinto Tappara pelikans, voi tulla legendari Tappara kärpät. Tai mm -hmm. sitten, sitten tuota, voi olla, että saadaan kalpa finaaliin, mikä olisi taas niinku aivan omanlaisensa hulabaloa. Et, et täällä on kyllä niinku, oh. voi tulla tuota, todella, todella tota sekä välierä että finaali. Kyllä, pystyn. Siis kuka tahan, mikä tahansa pariskunta lopulta finaaleissa kohtaa, niin kyllä mä pystyn siinä monenlaista epiikkaa näkemään. Niin, jos vaikka on peli niin siis mikä sen hienompaa taas omasta yes, näkökulmasta? näkökulmastaan? Sehän on ihan huima battle. Silloin muuten saataisiin se uusi mestari. Että täällä niin se kattelin, niin on. Että täällä kuusi jengiä liikassa, jotka ei voittanut mestaruutta koskaan. Eli peli kalpa, saipa. Sport KK yogurt. – Joo. – Pelin se varmaan, kanssa no. kalpa on ollut finaaleissa, mutta ei ole kumpikaan vielä koskaan voittanut, niin tota, saa nähdä. – Saa nähdä. Hyvät herrat, Matti Honkanen, Jukka Sundqvist, kiitos tästä panoksesta, dataa et kiekkoa lähetyskokonaisuuteen tälläkin kerralla. Kiekko Kiekkokevät jatkuu, myös me palaamme lauteelle heti kun siitä aihetta vähänkin tarjoillaan. Niin kiitämme tästä lähetyksestä teitä hyvät kuulijat, katselijat ja ei muuta kuin kovaa ajoa kohti semifinaalia. Kyllä, juuri näin. Tsemppi. – Kiitos.